Kun katsoo Suomea ja Suomen katukuvaa, niin siellä on totta kai ihan älyttömän autioita, mutta kaikkien meidän täytyy joskus käydä ihmisten ilmoilla, vaikka on meneillään tämä koronaepidemia. Mutta huomaa, että Suomessa, mikä katukuvasta puuttuu, on maskit. Eli Suomessa ihmisillä ei ole suun edessä semmoista harsoista, kankaista, korviin kiinnitettävää suojaa. Toisin kuin vaikka Aasiassa, josta uutiskuvatkin näyttää, missä käytännössä jokaisella ihmisellä on maski suunsa suojana. Suvi Vihavainen, sä oot Hesarin kotimaan toimittaja. Miksi tuntuu siltä, että kaikkialla muualla maailmassa käytetään näitä maskeja, paitsi Suomessa? No, ei se ehkä ihan niin ole, että kaikkialla muualla maailmassa niitä käytetään, että Aasiassahan niitä käytetään tosi paljon. Et se on niin kun heillä tämmöinen kulttuurinen tapa, ja se liittyy varmasti myös siihen, että siellä on vaan niin paljon enemmän ihmisiä ja niitä liikenteen solmukohtia, eli siellä niin kun ylipäätään niin kun varmaan niin kun tautien tarttuminen niin kun on vaan niin kun paljon helpompaa sen takia, ja niin kun jotenkin ne ajattelevat olevansa kohteliaita sillä, että jos on ymmärtänyt oikein, niin ne ei niin kuin välttämättä ajattele suojavansa itseään tartunnoilta, vaan siitä, että eivät niin kuin tartuta muita. Että toki meillä Suomessa on aika paljon tyhjempää tosiaan niin kuin täällä, tai tavallaan meillä ihan semmoisia samanlaisia tilanteita, ja niin kuin missä me ei olisi ollut tähän asti mitenkään tarvinnut niitä. Voisiko ajatella myös, että Aasiassa on myös aika lailla enemmän kokemusta tämmöistä hengitystieepidemioista kuin meillä Suomessa, että he on niin kuin tottuneempia käyttämään tämmöisiä maskeja? On varmasti heille, että joo, he on niin kuin meillä niin kuin koettu mitään tällaista niin kuin aikaisemmin, että varmaan niillä on jonkinlainen sitten kriisitietoisuus aikaisempien epidemioiden niin kuin silleen takaa myös siihen, mutta siellähän se osittain liittyy myös ilmansaasteisiin niiden hengityssuojainten käyttö, että ei kysymys ole pelkästään niin kuin tämmöistä virusepidemioista. Aivan näin. Mutta eikö esimerkiksi Euroopassakin ole jossain määrin ruvettu jopa määräämään näitä maskeja käytettäväksi? Muistanko oikein? On. Nyt on niin kuin herännyt myös kysymyksiä nyt tämän koronaviruspandemian takia niin kuin myös länsimaissa siitä, että pitäisikö meidän oikeasti käyttää niin kuin näitä maskeja. Että sellaisia äänenpainoja on alkanut kuulla ihan niin kuin vaikutusvaltaisiltakin niin kuin tahoilta. Että esimerkiksi Yhdysvalloissa niin kuin tällä hetkellä tartuntatautiviranomainen harkitsee, että pitäisikö suosittaa kuitenkin ihmisiä käyttämään näitä maskeja, vaikka virallinen suositus vielä ei niin kuin näin. Tästä kertoo noin yhdysvaltalaismediat. Ja Euroopassa on ainakin Itävallassa toi liittokansleri Sebastian Kurz, niin hän on nyt määrännyt, että pitäisi tällä viikolla tulla toimeen tai sellainen käytäntö, että, niinku, että jos mennään niinku kauppoihin, supermarketeihin, niin sinne mennessä sit ihmisille jaettaisiin näitä hengityssuojaimia ja he laittaisiin päälle silloin, kun ne menee sinne, ja se olisi ihan pakollista, ja että tätä lisättäisiin muutenkin niinku julkisilla paikoilla siellä Itävallassa. Okei. Se, niin kun me ollaan molemmat suomalaisia, me voidaan varmasti niin kun häpeilemättä myöntää se, että suomalaiseen jotenkin semmoiseen niin kuin äärettömän ujoon ja semmoiseen kansanluonteeseen, johon kuuluu se, että ei todellakaan halua erota joukosta, niin voiko olla sillä tavalla, että meidän tämä kansanluonne, niin se itse asiassa tämän maskin suhteen, niin se on aiheuttamassa meille niin kuin tavallaan terveysriskin? No, mä en usko, että tässä kyseessä se, että me ei nyt vielä käytetä maskia täällä mitenkään laajasti, niin se ei johdu mitenkään meidän niin kuin ujoudesta, vaan ihan siitä, että Suomessa on niin kuin virallinen näkemys on edelleenkin se, joka mukailee Maailman terveysjärjestön niin kuin linjaa, että terveiden ihmisten ei tarvitse käyttää sitä maskia. Tämä on Suomen virallinen näkemys, että vielä edelleenkin myös Maailman terveysjärjestön niin kuin näkemys, että täällä ainoastaan maskia suositellaan käyttävän, jos on sairastunut koronavirukseen tai hoitaa ehkä sellaista sairasta ihmistä kotona, ja sitten nimenomaan erityisesti tuolla terveydenhuollossa toki heidän pitää käyttää näitä maskeja. Mutta siis mehän tiedetään, että niin kuin maskit on Suomessakin loppu nyt monista apteekeista ja kaupoista, että tosiasiassa nämä ujot suomalaisetkin on käyneet hamstraamassa niitä, ehkä niitä ei ole otettu vielä laajasti
globaalilti käyttöön. Onko siis, okei, eli Suomessa, ja sanoitko, että WHO:ssa laajemmin, niin suositus on tällä hetkellä, että sairaanhoidon henkilökunnalla ja sitten niillä perheenjäsenillä, joiden oma, vaikka sanotaan äiti tai iskä tai mummu, on sairastunut koronaviruksen aiheuttamaan COVID-19 tautiin, niin heille suositellaan, että käyttäkää tätä hengitysmaskia, mutta muille ei. Kyllä, se on niinku se virallinen näkemys, joo. Okei. Mutta miksi? Kun tavallaan se edelleen herättää sellaisen kysymyksen, että okei, no, mutta jos se siitä on hyötyä, niin miksi sitten ei saman tien kaikki varulta käyttäisi sitä maskia? Niin, kyllä, että tavallaan tieteellistä näyttöä ilmeisesti suomalaisten asiantuntijoiden mukaan ei ole siitä, että se maski pystyisi ehkäisemään niin kuin mitenkään epidemioiden niin kuin leviämistä sitä, vaikka niin kuin kaikki sitä niin kuin käyttäisi. Mutta suurin syy kyllä siihen, minkä takia näin olen siis käsittänyt, niin kun, miksi meitä ei kehoteta käyttämään kaikkia maskeja, niin on vaan se, että ne eivät yksinkertaisesti riitä. Ja jos niin kun eri maat rupeaa niin kun tekemään sellaista niin kun päätöstä, että kyllä nyt kaikkien kansalaisten täytyy käyttää niin kun maskeja, niin ne ei vaan tule niin kun riittämään, ei Euroopassa eikä Yhdysvalloissa niin kun nyt näinä lähiviikkoina, milloin just tämä koronaepidemia pyyhkii tässä niin kun näiden niin kun maan osien yli. Anteeksi, tarkoittiko tuo, että niitä maskeja halutaan säilyttää siis sairaanhoidon henkilökunnan käyttöön ja omaisten käyttöön? Vai siis tavallaan, että on olemassa pieni osuus väestöstä, joiden on pakko käyttää sitä maskia ja sen takia ei suositella muille käytettäväksi? No niitä maskeja tarvitaan niin kuin erityisesti siellä terveydenhoidossa ja siellä, missä hoidetaan koronapotilaita ja erityisesti siellä, missä niin kuin hoidetaan vielä teho-osastolla niin kuin näitä potilaita. Että siellä on se suurin riski ihmisillä saada tartunta ja niin kuin se on niin kuin älyttömän paljon isompi kuin se, että matkustaisin nyt tuossa tyhjässä tai puolityhjässä ratikassa. Mm, eli tavallaan ne maskit halutaan niin kuin säilyttää sinne, missä niitä tarvitaan kaikkein eniten. Onko Suomessa siis se tilanne, että nämä maskit on jotenkin loppu? Ne ei ole Suomessa vielä mitenkään loppu. Tässä on tapahtunut historiallinen tapahtuma tässä reilu viikko sitten. Muistaakseni kun tuon huoltovarmuuskeskuksen ovet avattiin ensimmäistä kertaa niin kuin sodan jälkeisessä historiassa sen takia, että sieltä tarvittiin näissä terveydenhuollossa tarvittavia suojavarusteita, kuten just näitä hengitysmaskeja. Ja niitä on nyt jaettu sairaaloille mittavia määriä. Sosiaali- ja terveysministeri Aino-Kaisa Pekonen siitä kertoi eilen, ja niitä ei ne ole vieläkään loppu. Niitä tilataan koko ajan, valtio tilaa näitä suojavarusteita lisää niin kuin miljoonilla euroilla, mutta niitä niin kuin tilataan nimenomaan niin kuin terveydenhuollon käyttöön, eikä niin kuin siksi, että sieltä jokainen niin kuin tavallinen ihminen voisi käydä hakemassa itselleen maskin, joka ei ole sairastunut. Kyllä, kyllä. Suvi, nyt kun sä oot selvittänyt tätä maskikäytäntöä, tilannetta, tiedettä sen takana, niin kun sinä itse lähdet ulos, niin laitatko sä maskin naamalle vai et? En laita maskia naamalle sen takia, koska mulla ei ole sellaista. Että itselläni kieltämättä käväs mielessä joskus aikaisemmin, ehkä helmikuun alussa tai niin kuin joka tapauksessa vuoden alussa, kun alkoi olla ensimmäisiä uutisia, että olisiko pitänyt käydä hakemassa varmuuden vuoksi kuin tämmöinen pakkaus, mutta en kuitenkaan tehnyt sitä. Että en nyt oikeastaan halua ehkä olla kuitenkaan niin kuin hamstraamassa sitten niitä niin kuin viimeisiä paketteja, mutta siis toinen kysymyshän, mikä niin kuin nyt on herännyt ja niin kuin herättää keskustelua, että kun me tiedetään, että ne terveydenhuollossa käytettävät ne kirurgiset nenäsuojukset ei riitä, niin että olisiko sitten hyötyä, että niin kuin ihmiset käyttäisi ihan jotain kotitekoisia kangasmaskijuttuja tai huiveja, jotka voisi blokata myös sitä virusta, jos itse sattuu vaikka oireettomana sitä levittämään. Mutta tästäkään kysyin tästä niin kuin sosiaali- ja terveysministeriön ylijohtajalta eilen, niin tällaista niin kuin suositusta ei nyt olla antamassa siitäkään. Ehkä jossain vaiheessa tulevaisuudessa sitten niin kuin tieteellinen tutkimus seuraa perässä ja nämäkin asiat selvitellään tavallaan niin kuin, ikävä kyllä niin kuin seuraavaa epidemiaa varten.
Niin, ja koko ajan tässä tieto lisääntyy ja voi tulla niin kuin uusia suosituksia. Ja me tiedetään, että kyllähän tuolla nyt ainakin Yhdysvalloissa näyttää kuvissa ihmiset niin kuin valmistavan niin kuin näitä kangasmaskeja ja niin kuin näin, että seurataan tilannetta, mutta tällä hetkellä niin kun sitä ajatellaan, että ne voi jossain tapauksessa joillakin riskiryhmillä, esimerkiksi astmatikoilla tai sydänsairailla, niin kun hankaloittaakin hengitystä, että ainakin se niin kun ohjaa, että kannattaa miettiä sitä sitten, että onko siitä hyötyä vai haittaa tämmöisestä. Tässähän voisi aivan hyvin olla sama suomalaisille kangastehtaille, kangaskaupoille, joilla muuten saattaa nyt olla taloudellisesti hankalaa, niin sitten saamaan ruveta. Tiedätkö, Suomen lippu maskeja valmistamaan tämmöisiä huiveja tai jotain muuta? Kyllä tässä on varmaan niin kuin rajattomia mahdollisuuksia, jos siihen mennään, mutta täytyy varmaan katsella tämän tilanteen kehittymistä. Hyvä. Suvi Vihavainen, kiitos oikein paljon. Kiitos.